YKssa on nykyisellään 193 jäsenmaata. Siihen kuuluvat kaikki maailman valtiot Vatikaania lukuunottamatta. YK on hallitusten välinen järjestö, jossa valtiot voivat keskustella rauhasta, oikeudenmukaisuudesta ja kehityksestä. YKssa kaikki maat, pienet, suuret, köyhät tai rikkaat, voivat kertoa muille, mitä ne ajattelevat. Tarve YK-kaltaiselle järjestölle voi tuntua rauhallisessa nyky-Suomessa etäiseltä, mutta kun YK perustettiin, oli Suomi ja koko muu maailma hyvin erilaisessa tilanteessa. Oli vuosi 1945 ja toisen maailmansodan raunioista nousi 51 maasta koostuva järjestö. Sen tavoitteena oli varmistaa, että se mikä tapahtui maailmansodassa ei tapahtuisi enää koskaan. Toisen maailmansodan viisi voittajavaltiota: Kiina, Ranska, Neuvostoliitto, Iso-Britannia, ja Yhdysvallat hankkivat itselleen veetto-oikeuden YKn turvallisuusneuvostossa, jonka tehtäväksi tuli ohjata maailma rauhanomaiseen suuntaan pois sodista ja konflikteista. Kun toinen maailmansota oli päättynyt ja YK perustettu, luultiin voittajavaltioiden pääsevän asioista helposti yhteisymmärrykseen. Kun yhteinen vihollinen oli lyöty, ilmenikin niiden välillä suuria erimielisyyksiä. Idässä Kiinalla ja Neuvostoliitolla oli oma näkemyksensä siitä, miten parempi maailma saavutettaisiin. Lännessä Yhdysvalloilla, Iso-Britannialla ja Ranskalla oli asiasta erilainen näkemys. Maailma jakautui kahtia ja alkoi aikakausi, jota kutsutaan kylmäksi sodaksi. Kylmä sota vaikeutti turvallisuusneuvoston mahdollisuuksia ratkaista maailman konflikteja. Kun länsimaat Yhdysvaltojen johdolla toimivat turvallisuusneuvoston kautta, käytti Neuvostoliitto veto-oikeuttaan ja toisinpäin. Yhdysvaltojen ja Neuvostoliiton välille aiheuttivat kylmän sodan aikana kitkaa muun muassa Berliinin muuri, Kuuban kriisi ja Vietnamin sota. Vuonna 1991 kylmä sota idän ja lännen välillä kuitenkin päättyi. Berliinin muuri murtui ja Neuvostoliitto kaatui. Neuvostoliiton korvasi turvallisuusneuvostossa edeltäjänsä avoimempi Venäjä. Maailmassa vallitsevat jännitteet alkoivat purkaantua ja sodat valtioiden välillä vähentyä. Turvallisuusneuvosto käsitteleekin nykyään yhä useammin valtioiden sisäisiä konflikteja. YK on viime vuosina luotu myös useita kansainvälisiä sopimuksia ihmisoikeusrikkomusten, ilmastonmuutoksen ja kansainvälisen rikollisuuden hillitsemiseksi. Historian menestyksekkäin köyhyyden vähentämiseen tähtävä kampanja Vuosituhat tavoitteet sai jatkoa vuonna 2016, kun kestävän kehityksen tavoitteet astuivat voimaan. Niiden on määrä tehdä maailmasta parempi paikka meille kaikille vuoteen 2030 mennessä. Tänä päivänä YK on paikka, jossa maailman maat voivat keskustella yhteisistä pelisäännöistä. YK on päätavoite on yhä sama kuin vuonna 1945. Estää uusien maailmansotien syntyminen. Tai kuten YK on edesmennyt pääsihteeri Doug Hammarskjöld asian ilmaisi, YKta ei perustettu viemään ihmiskuntaa taivaaseen, vaan estämään sen päätyminen helvettiin.